Laurinsa suon parantaa pätkä. Sille, että on tullut sellaisia ihmisiä sinne, että en ole halunnut, että ne näkee jonkun tietyn henkilön kanssa ja on sitten joutunut piiloutumaan siellä kylpylässä. Hieno formaatti. On kyllä bängerit kynnet. Silloin kun oli se meidän rantsupäivä. Silloin se tuli jotenkin, ehkä kun oli kaikki niin kuin, sillä oli kaikki aika tunteellista. Hyvä.